ylivoimaisilla damoilla myöskin johtaa tilastoja. Tipauttaa jälleen yhden, kyllä näyttää kovasti olevan. Sieltä tuli kuitenkin Skritz saa vähän kenkää persuksiinsa, mutta tämä ei muuta kuin vaan ja Ramon ja pistää Skritzia vähän vihaiseksi. Siellä jäi koko kakkostiimi jäi henkiin honotessaan nelosen. Tässä on kyllä yllättävän hyvä. Tässä on semmoinen taktiikka myös sellainen, että aika usein Vanne on se, joka menee maasta ja sitten nämä kaksi muuta ovat ylhäällä ja Vanne tavallaan toimii maalitauluna siellä, hyppii keskellä nelostiimiä. Ja jälleen on koko kakkostiimi. Erittäin hyvää tiimipeliä. Siellä ei paljon omia kavereita jätetä. Ei, ja nyt toisella kakkostiimillä vielä nyt Vanne uskaltautuu nelostiimin puolellekin. Siellä on enää Ram jäljellä, katselee ympärille ja takaa yllättää Vanne. Korjaa Skritzi sieltä, putsaa tilanteen. Sieltä Skritzi putsas loistavasti. Nelostiimi yrittää nyt vahvaa russia, mutta se kakkostiimi oli aika lailla asemissa tässä erässä. Kyllä. Vähän lakia on havaittavissa. Aina välillä heittää pientä piikkiä. Ei kuitenkaan mitään, mikä häiritsi pelaamista. Ja nyt se sieltä saa Vanne. Mutta Exotic ottaa sieltä snipalla kaksi setää alas erittäinkin nopeasti. Erittäinkin hyvin. Exotiksi kyllä snipaan. Tämä snipaan siirtyminen voi tarkoittaa hyvinkin juuri sitä, että kakkostiimi alkaa tässä pikkuhiljaa varmistelemaan mappivoittoansa. Kyllä. Vähän passiivisemmaksi on muuttunut tämä kakkostiimi. Pelityyli. Kakkostiimihan on oikeastaan koko ajan vaan ylhäällä ollut. Kyllä. Kauttaaltaan on ollut paljon passiivisempaa peliä kuin taas nelostiimi. Yrittää russilla säikyttää. Nytkin 1-3 tilanteessa kakkostiimiläiset kaikki istuvat ylhäällä. Ja siellä on katot olivat erittäin hyvin kakkostiimin hallussa. Kyllä, eivät alas tulivat vasta kun viimeinenkin nelostiimiläinen on kuollut. Toivota erittäin viisaasti myös pelaavat. Nyt sieltä ottaa tämä Svensson ja ottaa heti alkuun. Vanne sitä hienosti. Ottaa. Vanne pistää hienosti. Vanne yrittää katsoa selviytyä, mutta ei, sieltä tulee Mikko haulikon kanssa. Mikko, kumma kyllä kun Mikko vasta nyt huomaa, että haulikko on tämän myös toimii tässä mapissa erittäin loistavasti. Oikeissa käsissä. Sieltä ottaa taas haulikolla. Ai jäi sieltä Exotic kyllä snipaa Mikon alkuspaamista aivan erittäin hyvä oli russi, mutta ei ihan riittänyt. Exoticin snipaaminen oli aika myrkkyä tälle russille. Kyllä, hän putsaa koko tiimin alas snipallaan. Hän snipaa melkein kuin nousi konsonaan tässä mapissa. Mutta heilautukset eivät ole läheskään samaa luokkaa. Ei. Nämä ovat hallittuja laakeja ja jälleen ottaa kaksi setää. Se on kyllä totta, että Exoticin snipan käsi on paljon vakaampi. Exoticin snipa-akku on jo huikeat 61. Haiskahtaa vähän jo, mutta erittäinkin vahvaa snipaamista. Ja nyt taas. Nyt tapahtuu pieni. Nyt on mikä spam. Siellä oli ihan ihme spamnaus nähtävästi. Molemmat tiivit aivan vierekkäin ja sieltä tulee ruumista. Mikko enää yksin jäljellä. Ja nyt ei ole enää ketään. Nelostiimi on jälleen voimaton. Tilanne on jo ratkaisevasti 16-5 nelostiimi. Voisi jopa sanoa, että matsi on ratkennut jo tähän. Matsi ratkesi oikeastaan aivan alkuminuutilta
oli nähtävästi, että kumpi on tässä mapissa vahvempi. Mutta silti hyvin taistelee. Missään vaiheessa ei luovuta. Sieltä ottaa nelostiimi taas erän. Nelonen ei kuitenkaan missään vaiheessa luovuta ja Pittikin hienosti sinkutti. Tilanne 6-16. Kakkostiimi hyväksi. Joo, Konilla on vahva. Sieltä tulee koko, purjehtii koko mapin läpitte. Pyrkii selustaan. Ja katolle, jossa on odottamassa kakkostiimin Skritsi. Joka ottaa sieltä jo ramin alas. Oi joo, siinä Mikko vähän jo hämmästeli, että voiko olla näin hyvää säkää. Että siellä oli lekdamaisena tuo Exoti käytävässä ja helppo fräki Mikalle, poimii Marjan sieltä. Ja nyt loppuu haulikosta. Panokset jatkaa pistoilla härnäämistä, kun samoin kuin sieltä. Sieltä Vanne kuitenkin korjaa Vanne, Mikon. Vanne tulee auttamaan Skritsiä härässä. Ottaa Mikon alas M4:lla. Näytäpä vähän fräkitilanne. Siellä Skritsi on johtaa 23 fräkillä. Exotic toisena 18. Ja Vanne kolmantena 16. Sitten lähes fräkin välein tulevat. Ja sieltä ottaa Skritsi. Puukolla käy viiltämässä Mikon. Siinä oli jo vähän. Vähän alkaa olla jo leikittelyn makua tässä ottelussa. Kyllä. Koko nelostiimi tuli siinä kakkostiimin puolelle ja hyvin vahva russi. Saivat kaksi pelaajaa alas ja nyt siellä on. Yksi on ykkönen. Kyllä. Mikko vastaan Vanne. Ja Mikko sieltä hoitaa jälleen haulikollaan. Mikko hoitaa haulikon, vaikka Exotic vieressä yrittää rauhoitella Vannetta. Mutta näin vaan Mikon rutiini oli liikaa. Nyt oli vähän ehkä vähän epätoivoinen oli russi. Siellä oli yksin lähti kahden miehen päälle. Eikä vielä tiennyt kumpaa ampua. Siinä koitti vähän molempia huitua, mutta ei. Valmista ei tullut. Ei sitä tullut paskailasta. Ja näin. Kakkostiimi ottaa siitä nopean erän. On nämä varten mapit vai? Tilanne on jo 19-7 kakkostiimi. Exotic näyttää olevan siirtynyt myöskin M3. Ei, sieltä otti poimi maasta vain. Siinä alkoi olla vähän nouse heilautuksen maku. Kyllä, erittäin hieno heilautus, mutta ei voi mitään, kun Kon ja Ram tulevat sieltä kimppuun kaksin miehin. Siellä on enää Skritsi jäljellä. Ja näin Ram selviytyy tilanteesta voittajana. Cloud 2 lopussa. Cloud 2 päättyy 8-19 kakkostiimille. Hyvä peli sanoin. Ihan hyvä peli, vähän vaihtelua.